Tehdään alumiinirunkojen ja takahaarukoiden analysointia. Tavoitteena on selvittää, mitä erilaisia alumiiniseoksia rungoista ja takahaarukoista löytyy. Mitä tiedetään, että alumiini? Minkä takia? No, tietoa ei ole mistään saatavilla. Että todennäköisesti tässä on kyseessä sellaista tietoa, mitä ei ole missään maailmankolkassa harrastajilla, koska sitä ei tunnu olevan ammattilaisillakaan. Miten sillä tiedolla tehdään, että mitä alumiiniseoksia ne on? No, siinä vaiheessa kun tiedetään, että mitä alumiiniseoksia näihin runkoihin kätkeytyy, niin meidän on siitä helppo jatkotutkia, että miten niitä mahdollisesti sitten pystyy muokkaamaan. Hitsaamalla nyt lähinnä. Se tieto on olemassa. Ainut tieto periaatteessa, mikä tästä koko yhtälöstä puuttuu, on se, mitä näistä rungoista löytyy alun perin. Koska jos siihen halutaan hitsata jotain lisää, todennäköisesti tiedetään, mitä seosta se uusi palikka tulee olemaan. Sitten kun tiedetään, mitä rungosta löytyy, niin taulukosta voidaan katsoa, että minkälaisilla lisäaineilla ja hitsausarvoilla ne tulee liittää toisiinsa. Ensimmäisessä vaiheessa nyt valitaan mittapisteet. Eli käytännössä kaikki eri palikat, mitä tähän on hitsaamalla liitetty. Täältä löytyy peräpalikat, joihin tulee takavanteen akseli kiinni. Ne on yksi oma osansa. Kaarituki, kaarituen tuki, mikä onkaan. Nämä isot profiilinpätkät täällä. Tämä yksittäinen profiilinpätkä täällä. Niin, eli jokaisesta palasta me numeroidaan mittapiste numerosta 1 eteenpäin ja sen jälkeen siitä hiotaan pinta puhtaaksi tällaisella zirkoniumoksidilaikalla. Ja sitten pitää olla zirkoniumoksidia sen takia, että se ei sotke tulevaa analyysiä. Jos vaan mitenkään mahdollista, niin pyrin ottamaan ne täältä swingin alapuolelta niin, että ei sitten jää näkyviin. Jos on semmoista tavaraa, mitkä menee vielä käyttöön. Tässä analyysimenetelmässä, mitä me käytetään, niin hiottavan pinnan tai analysoitavan pinnan pitäisi olla mahdollisimman sileä. Niin käytetään niin sileätä laikkaa, kun on suinkin vaan mahdollista. Idea ei ole mitään muuta kuin vaan puhdistaa se pintakerros. Ja esimerkiksi tässä on oletettavasti joku pieni kerros sinkkiä tai jotain vastaavaa suojaamassa korroosiolta. Tai ne voi olla maalattuja, anodisoituja, mitä tahansa. Ja vaikka siinä ei olisi mitään pinnotetta, niin silti alumiiniin muodostuu pieni oksidikerros siihen päälle ja siinä on mahdollisuus, että se sotkee sitten sen analyysin.
helpoin tapa tukea yhdistystä on liittyä henkilöjäseneksi.